Mitä kolesteroli on? Kolesteroli on rasvankaltainen aine, jota solut tarvitsevat toimijakseen, sillä se toimii rakennusaineena soluille ja hormoneille. Kolesterolia syntyy maksassa ja sitä saadaan myös ravinnosta. On tärkeää tietää, että kolesterolia on 2 eri tyyppiä, LDL ja HDL. Ensimmäinen eli LDL-kolesteroli kulkeutuu maksasta ja vatsasta suolistoon, jossa se imeytyy verenkiertoon ja kulkeutuu elimistön kudoksiin. Jos LDL-kolesterolia on veressä liikaa, se voi kerääntyä verisuonten seinämiin ja ahtauttaa niitä. Tästä syystä sitä joskus kutsutaan pahaksi kolesteroliksi. Jos veressä on liikaa kolesterolia, sanotaan kolesterolin olevan koholla. Korkea kolesteroli on sydänsairauksien yksi riskitekijä. Toista kolesterolityyppiä kutsutaan HDL-kolesteroliksi. Sekin kulkeutuu maksasta ja vatsasta suolistoon, jossa se imeytyy verenkiertoon. Mutta toisin kuin paha LDL-kolesteroli, HDL palauttaa kolesterolia takaisin maksaan, jossa se hajoaa, ja siksi HDL-kolesterolia kutsutaan myös hyväksi kolesteroliksi. Kokonaiskolesteroliarvon olisi hyvä olla alle 5 millimoolia litrassa. Pahan kolesterolin tulisi olla alle 3 millimoolia litrassa ja hyvän kolesterolin yli 1 millimooli litrassa.